Engines roar, then they die. We fix them up, try to fly. Cash runs thin like the rain. Still we break through the pain. Nights are long, budgets fall, but we push beyond the wall. Broken dreams can't erase our team, our soulful race. Full throttle, hearts keep on running. Even if the world is crumbling, we laugh, we cry, we rise above. Fueled by guts, fueled by love. No niin, se olisi vähän niin kuin off-seasonit täällä. Ja mitäs kaikkea tässä nyt on ajatuksena, niin tästä työkalupakki. Oi, että siellä on joku kivi jossakin alla. Tosiaan nyt ensi vuodella olisi tarkoitus siirtyä sitten 265. Aikas vähän laitan kirkkautta tähän, jos tää vaikka näkyisikin. Eli hommattiin Strömmin vanteita tässä. Tosiaan nyt on niin kuin 2, 4, 6, 8 takavannetta ja 2 etuvannetta. Eturenkaaksi tuli nuo tri-aceit ja tosiaan niin kuin kuvasta näkyy, niin on aika läskit. Mutta tosiaan niin näistä off-seasonin suunnitelmista sen verran, eli tää konepelialus on todella sekainen ja ahdas. Ja sieltä olisi nyt tarkoitus vie syylän sitten konttiin. Alumiiniputket eestä taakse tuolta noin. Sitten korisähköt. Tässä on siis, tää on nyt vähän niin kuin menee autoesittelyyn siis samalla. Eli tässä autossa on kaikki alkuperäiset sähköt paikallaan, nämä korisähköt. Eli tarkoittaa sitä, että täällä alla, joka ei näy, niin on ihan helvetisti piuhaa. Kaikki alkuperäiset nuo lämmönsäätöpaneet ja kaikki on pelannut tähän asti. Kaikki se saa lähteä. Sitten tulee kuitukatto. Tää on ollut meillä jo vuoden päivät. Ja sitten kun tässä on nämä takakynkät tulee, tai nämä taka-aisat tulee tänne asti, niin nämä nyt vaihtuu sillä lailla, että se leikataan niinku tästä poikki. Tai siis tästä. Takalukku tulee kuitua ja takalasi tulee polykarbonaattia, se on ihan ikkunaa. Ollut tähän asti ja tosiaan niin voimansiirtoa sen verran, että me ollaan tässä vähän puntaroitu tätä hommaa. Tää on varmaan ensimmäinen kerta, kun tästä meidän touhusta saattaa tulla jotain ihmettelevää kommenttia enempikin, mutta meillä oli vaihtoehtona seuraavat. Eli tosiaan meillä on sellainen dilemma, että 210 oli vaihtoehto, että laitettaisiin sitten 530D niin kepit E3, tuollaisesta. Mutta sitten niiden hinnat on mennyt ihan käsistä, ne maksaa yli tonnia kempiperätkin nykyään. Niin ei sitten nähdä sitä vielä ainakaan järkeväksi, kun me ei olla nyt saatu vielä rikki yhtään mitään käytännössä. Eli vaihtoehdot on sitten se, että mennään 215, eli vaihdetaan tämmöisen samanlaisen dieselin perään ja siihen hommataan kepit. Mutta sitten sieltä tulee ongelma, koska niitä on automaattinen ja manuaalinen. Lyhin mahdollinen välitys siihen on 2,15 tai jotain tuommoista. Ja sehän meinaa sitä, että me pitäisi periaatteessa sitten niinku vaihetta pienemmällä aina. Ja se ei nyt seuraavaan liittyen niin ei ole kovin hyvä idea. Tosiaan tallikaverita Eemiltä on vapautumassa siis Gear Motive ja me ollaan ostamassa sitä.
Ja se meinaa sitä, että siitähän periaatteessa niin kuin se on vähän niin kuin lähtisi tuolla kakkosella. Eli meidän pitää saada enemmänkin lyhyempiä välityksiä sitten, että se välitykset jotenkin osuu samalla lailla kuin sitten nyt on osunut. Eli se on nyt se meidän dilemma, eli me vaihdetaan nyt kermotive ja sitten meille jää niinku, tulee nyt 188 perä edelleen. Me ei sitä nyt sitten lähdetä vaihtamaan budjettisyistä ihan rehellisesti. Meillä ei ole myöskään välttämättä ihan hirveän hyvä budjetti muutenkaan tähän hommaan, että ja siitä tosiaan tässä videon aikana vielä keskustellaan ja mietitään, että miten pystyttäisiin tätä asiaa tietysti parantamaan, mutta tosiaan se on aika monen tonnin vaihelaatikko. Mutta tämä meidän laatikko on nyt kerran jo vähän niin kuin päästänyt kylmän pierun siellä Seinäjoella. Ja mä en siihen enää lähde. Siihen hommaan enää lähde, että tää laatikko saa nyt lähteä käytännössä. Että se on nyt ainakin aivan vissiä varma, että se nyt sinne kumminkin laitetaan. Koska kaikki alkaa loppumaan siitä vaihteistosta niin kuin kesken. Mutta tosiaan, niin, koska ollaan budjetilla ja tulemme olemaan varmaan aina tässä elämässä budjetilla, niin jossain pitää karsia, niin se 210 muutos jää nyt sitten tekemättä. Luultavasti ainakin. Muita pläänejä sitten tämä auton kanssa, niin tosiaan korja siistitään tosi paljon tuolta ja muutenkin moottorijohtosarja ja moottoritilaa, kaikkia siistää nyt samalla. Tässä tein jo vähän tosiaan modauksia, että saadaan mahtuuko, ei tarkoitus tuossa Nokialla käydä testaamassa, että räjähtääkö tuo peräkylö nuolle. Siellähän on nyt Extreme VRC alla. Ne nyt on siis käytännössä hommattu sitä varten, että voidaan tonne, kun keväällä olisi tarkoitus tämä jonnekin näytille viiä, niin voi sitten on sitten komian näköistä pyörää, mutta siellä tarvii vähän tää modauksia, että ne mahtuu alle. Nyt on venytetty tuo kaari tuohon päälle. Niin tää on 17 se tehty nämä takakyljet, ne ei oikein juttele nyt sitten enää jostain syystä. Mutta joo. Siinäpä ne nyt ehkä sitten ne suurimmat dilemmat. Vähän katsotaan, että jos saataisiin tehtyä varausiksi noita alatukivarsia, noita Weisswapi, #köyhyys ja sillä lailla. Ja tietysti sitten paloseinä nostetaan tuolla pystyyn ja tehdään vähän muutoksia myös sinne. Meillä olisi ollut halu niin paino katsoa tästä autosta, ja me nähtäisiin se, että millä balanssilla tämä nyt on, mutta tuntuu olevan niin perkeleen vaikeaa saada semmoista palvelua aikaiseksi mistään. Nyt jätetään nyt sitten se tekemättä sitten. Eli sen verran kertauksena, että syylläri konttiin, sitten jäykät putket eteen, kuuleria nostaa ylemmäs, koska se ottaa nyt joka paikkaa vähän kiinni ja se on vähän niin kuin sillä vaarana. Ja tehdään ne pikaklämpeillä kaikki kiinnikkeet. 18 ne vanne alle, levittää pikkusen takaposkia, tai siis itse asiassa vaihdetaan ne takaposkia, mutta tehdään siellä pikkumuutos, sitten ne mahtuu siellä alla olemaan. Autoa mä rupean nostamaan, koska saattaa olla se juttu, miksi nuo vetarit kestää, kun se on aika lailla matala, niin saattaa olla se jippo siinä hommassa. Sitten gearmotive, plop sinne, ja sitten perijävarastoon perkeleesti. Mä käyn tuossa ensi viikolla Kotkasta hakemassa vähän lisää varausia ja sitten siinäpä ne varmaan isommat jutut. Korijohtosarja pois, uudet piuhat sinne, yksinkertaistetaan tää hommaa, koska jos tuolla menee sulake, niin mä itsekään tiedä, mistä se menee. No siinäpä ne varmaan isommat ja tärkeimmät jutut on.
Mutta joo, kyllähän tää paranee perkeleesti ihan oikeasti näillä 18. Tämähän näyttää niin oikeasti jo jonkin sortin kilpa-autolta. Mutta tosiaan ei mitään mahdottomia, ei mennä perseellä puhua eikä ruveta sekoilemaan mitään. Moottorihan on kunnostettu, että sillä on 2 kisaa ajettu ja se on kaikki. Ja sillä ei tehdä nyt mitään remonttia. Ei tarvitse tarkistaa, että öljyt vaihdetaan ja totta kai se käyttää nyt pois reiästä, kun se laatikon vaihto on paljon helpompaa ja sitten maaltaa konehuonetta ja semmoista. Ja tosiaan tuo tuulasi pitää ottaa pois, sain tuo katto vaihdettua. Mutta joo, tosiaan sitten meillähän on tää projekti, mikä piti aloittaa viime talvena. Vähän yliarvioin omia juttuja, että kerkiääkö kaikkea tekee. Tätä nyt on pitänyt tässä jo 2 talvea tehdä, mutta ei ole kerennyt. Mutta josko nyt olisi sitten aika, kun tosiaan nämä päivitykset on tosi pieniä. Bussiinkin me tehdään pikkujuttuja. Se sivuluukku tehdään uusiksi, tai se loppuun, rengastelineet, sisusta viimeistellään, sitten siellä vähän pikkujuttuja, rasvari ei toimi jostain syystä nyt yhtäkkiä, tai tuollaisia pikkusiistimisiä ja juttuja siihen parannellaan tässä talven aikana, mutta ei kauheasti mitään älyttömiä. Eli aika sellainen rauhallinen off-seasoni on tulossa luultavastikin. Että tässähän mun on kiva nyt turailla, kun on täällä kotitallissa, niin kerkiää vähän paremmin tekemään ja ei tarvitse niin paljon sätiä sekoilla. Mutta kattoo nyt vähän himottais, kun me ei tosiaan tonne Madnesseen lähetty, kun meillä on ollut sellainen Omega, mutta tosiaan se Porsche-moottori, ennen kuin kerettiin sinne sitä hirveästi kattelee sen kummemmin, siitä meni öljypumppu paskaksi, niin tosiaan niin se jäi se Madnessit käymättä, mutta tuossa Nokian radalla voisi melkein käyttää vähän vielä rääpimässä tuossa yli huomenna, eli lauantaina. Ja tosiaan tämä Kaunokainen sitten tosiaan tässä Männäviikolla otin tämmöisen pikkuprojektin tässä, että tää on ollut tämmönen metallihohto, harmaa, hopea, mikä helvetti se ollutkaan. Ja on ärsyttänyt aina, kun se on niin saatana tylsän näköinen, ja sitten nyt se oli vielä semmonen kauhtuneen näköinen, ja siellä oli vähän ruosteita korjaalta ja kaikkea tuommoista pientä, niin mä sitten repästiin Joonan kanssa tossa tosiaan viime viikolla torstai-perjantai painettiin tämä teippeihin. Tää on nyt semmonen kuin Sunburst Yellow Wunder Vinyl merkkinen tuote. On kiiltävä, voin kertoa, ja on siis hyvän näköinen, ei siinä ole mitään. Oli aika työläskin ehkä teipata, mutta en mä tiedä. Tää se niinku, oon mä jonkun auton teipannut joskus, mutta en mä hirveän montaa näitä viittis tehdä, että sen verran epämieluisaa hommaa oli. Mutta nyt se näyttää ihan siistiltä. Nyt se näyttää ihan sellaiselta autolta, tällä kehtaa niin käydä jossakin. Ja tää on huomattavasti siistimpi kuin lähteissään, vai mitä ootte mieltä? Että Pemarin merkki tietysti vielä puuttuu, kun yksi äijä sen lupas mulle käydä hakemassa, kun mä en ole orkkismerkintä. Kuten sanottua, niin on aika bling bling. Mutta joo, tästä tuli kyllä ihan härskin näköinen. Vähän niin kuin muuttui mielenkiintoisemmaksi tämä tuote, mutta joo, ei siitä sen enempää. Mä versin tästä, että olisi tehnyt se ohjevideo, että miten tämmöisiä tehdään, mutta sitten kun mä hoksasin, että miten työlästä oli, jossain kohti mä ei saatana, että en kyllä rupia, tai siis semmoisen projektivideo, mutta sanotaan näin, että jossain kohti itsekin hoksasi, että on sen verran työläs, että ehkä parempi kuin ei opettaa ihmisiä tekemään ainakaan vääristä. Mutta joo. Eli tämän off-seasonin juttuja on se, että tuolle pikkufiksejä. Tällä vähän isompi fiksi. Tosiaan tää olisi tarkoitus saada keväällä ajoon, niin sitten olisi niinku harrasteautokin ajossa. Aika kauan olen joutunut tuossa olemaan tämän varjossa niin sanotusti, mutta tavallaan se nyt varmaan kaikki ymmärtää.
Ja tuo ledipaari muuten lähtee helvettiin tuosta. Se ei ole edes lumisen tekeille, vaan jonkun kiinalaiseen. Se oli vaan silloin, piti vuosi sitten lähteä Madnesseille. Laitoin tuon siihen ja nyt se on vähän niin kuin unohtunut siihen. Mutta joo, tosiaan Mikkellä on tuosta vaiholaatikko hitsuuksessa. Kaukonen toimitti sun kytkinkopan, kiitos hänelle siitä. Ja kardaani sitten teetään hiomolla, kun joskus sen päivä koittaa, kun saadaan sieltä. Mä sanoin Mikkelle, että ei ole kiire, niin se voi, en tiedä mitä se tarkoittaa. Mulle se monesti tarkoittaa, että sitten ei ole kans kiire. Mutta joo, ei mitään. Tällaisia koiruuksia tälle off-seasonille. Vittu, miten paljon tämä painaa? Herran jumala. No niin. IS-46 on jälleen vain E46. Mut joo, juttuja. Tuo peräluukku painaa aivan jumalattomasti. Se on ihan hyvä asia, että siitä ne kuituu. Sitten nämä aisat katkaistaan täältä. Näin ja tosiaan tää painava takaikkuna lähtee samalla ja kattopeltiä ja ai vitsi tää flunssaa. Joo. Sitten tosiaan niinku näette, että tää on sellainen kaos tää konettila ollut aina, niin
sitä siistetään nyt hivenen ja tosiaan tässä rupeaa huomaamaan, että ei mikään hirviä ihme ole tuossa huomeneen. Niin mietitään vähän, että vaihdetaanko nyt kuituset ovet ja sillaa vai mitä tässä nyt tehdään, mutta se olisi kyllä, nämä painaa niin paljon nämä ovetkin, että nämä voisi kyllä ihan samalla vaivoin vaihtaa uusiin. Ja tää perähaivan kaos ja kaikki sähköt ja kaikki on ihan järkyttävää paskaa. Tapeltiin näiden kanssa koko tai kesä. Yritettiin jarruvaloja ja kaikkea saada, mutta joo, nyt on purkua vähän aloitettu ja aika härskin näköinen. Purkua vähän aloitettu ja sitä myös jatketaan. Teki mieli saada tämä kasa nyt irti ja säilyttyä ton meidän vintille. Niin sitten pitäisi pestä tämä koko raato. Saatiin tuolta Lumiselta tuli uusia hyviä myrkkyjä, niin niillä sitten pestään tuolla pohjassa öljyä ja kaikkea muuta, kun on vähän vuotoja ollut. Ja sitten pitäisi tää konetila varmaan, tässä on kone käyttää vielä kerran pois ja maalata koko konehuone. Mutta katsotaan nyt. Mut joo, ei mitään. Tästä tämä nyt alkaa pikkuhiljaa taas muodostumaan tämä homma. Keula on nyt muuten tietysti tää kuuleri, jos tarkoitus nyt ajatus, että jos se käytäisi ympäri, niin kun sillä on ylösalasi, että lähdöt olisi täällä, niin saataisiin se lähdöt pois tuolta alareunoista ja muutakin pikkujuttuja tehdä tässä. Niin. Ja syylläri tosiaan taakse. No joo, nyt pitäisi tosiaan Rakkolan oli sairaala tuossa hetken aikaa, niin tosiaan tilanne on se, että nämä on siistimättä, niin siistitään se nyt sitten ennen kuin ruvetaan mitään muuta touhuamaan. Tämä onkin paskasta hommaa ja paskaa hommaa. No joo, siinä olisi nyt ensimmäinen rimmattu tuote. Tuo kaaren rimmaaminen on kyllä aika perseestä, mutta ok, siitäkin saa vielä vähän siistiä, mutta joo. Ensimmäinen valmis, sitten tehdään toinen, sitä ei varmaan tarvitse kuvata. Ei kiinnosta ketään. Sitten olisikin semmonen homma, mikä itseä ei kauheasti kiinnostaisi. Mä oon siis ennen tehnyt hommia ja myös tää takalasi irrotus tässä. Millähän todennäköisesti menee paskaksi? No sit joku... No, veikkaisin, että 100% varmasti, mutta on sitä joskus yllätty itekin, että katsotaan miten äijän käy, mutta tämä tuotehan uppoaa hienosti tänne väliin. Mä kanssa vaan pitää olla vähän maltti mielessä, että ota liikaa kerrallaan. Just.
No, me ollaan sisällä jo. Jos tarvii kotikonsteja ottaa, niin tämä on ihan hyvä kosti. No, se on nyt tästä kohdalta irti. Ei jos näkö loput. Tätä keskivartalon lihavana ihmisenä niin oli jokseenkin perseestä änkeä itsensä tänään, mutta ihan vain vattofuukolla. Kerron teille nyt semmoista hommasta, eli viime kausi oli aika kauhea. Otetaan nyt se talvi ensin, eli rakennettiin bussi. Mä ramppasin Kaustisella koko syksyn ja talven. Mä olin myös vanhempaan vapaalla, eli rahaa ei ollut käytännössä. Ja silloin tehtiin autoa ja bussia yhtä aikaa, eli mä ajoin aina 300 kilsaa suunta. Ja silloin ymmärtää kaikki, että se on aika kallista lystiä. Hommattiin kaikki, tehtiin valmiiksi. Tietysti ilman oikeasti hyviä jeesiä ei siitä olisi tullut mitään. Eli Kaustisen K-rautaa muun muassa, LV Vesifiksi jeesaili vähän ja Hekplum Truckshoppi jeesaili ja Harjukosken kuljetus. Ja kaikkia tällaisia hyviä apuja oli käytössä. Lumise tietysti yhtenä isoimpana bussiprojektissa. Se otti paljon rahaa. Sitten tosiaan meillä kävi niin, että kun saatiin kaikki vehkeet valmiiksi ja oltiin lähdössä ajaan, niin meillähän tuli sitä moottoririkkoa aika paljon. Sehän ei hirveästi jeesannu. Meillähän meni puoli kautta täysin penkin alle sen takia. Mutta nyt mä voin tulla tässä asiassa kaapista ulos. Eli meidät hyväksyttiin silloin FDS:ään ja meillä ei ollut tasan tarkkaan minkäänlaista tietoa, millä helvetin rahalla me ajetaan, mistä me saadaan semejä. Mutta me päätettiin se silloin, että se tehdään. Mä olin ihan kauhusta kankeena, koska mä olin nähnyt yhden parin semejä ennen sitä Seinäjoen, tai siis sitä Lapuan reeniä. Ja tätä ei kovin moni tiennytkään, mutta tandemitreeniä meillä ei ollut varaa ajaa niin kuin ikinä. Eli kaikki se tandemi, mitä me ajettiin, oli simupohjasta käytännössä. Siitä iso kiitos muuten Rovio Henkalle. Tosi hyviä juttuja silloin tuli ja opittiin ajaa hitaammalla autolla nopeampien perässä. Me tehtiin mun mielestä aika hyvä, kuitenkin debyyttikausi niin kuin pro-tasolla. Ja yllätettiin itsemmekin mun mielestä aika rajusti. Nythän meillä on se tilanne, että viime vuonna, miten me rahoitettiin tämä koko homma, oli se, että ensinnäkin Salmen Joonalle kiitos, myy mulle renkaita varastosta. Meillä oli 3 vuotta vanhaa Westlakeä ja sitten Jäntin Samille, SJ Revolve Oylle, sponssasi meille muutaman renkaan siinä. Saatiin sitä Extreme S4, mitä luultiin, ettei kestä koko auto. Ja mä tein käytännössä 3 työtä tämän bussiprojektin, moottoriprojektin lisäksi. On vietty hirveästi unettomia öitä, ajettu tuhansia kilometrejä kaiken tämän mahdollistamiseksi. Ja silti me niin voittajana tultiin kumminkin mun mielestä maaliin. Tosiaan me tehtiin SML ja FTS ja suunniteltiin kaikki radat, tai mallinnettiin täysin ja
Siinäkin oli jeesiä Saastamoisen Sami, kiitos, ja FTC, eli tämä drifting, simudrifting instanssi jeesaili siinä jonkun verran. Tällä hetkellä ei tiedä jatkosta, muuta kuin että FDS jatketaan, sitä hommaa tehdään mutta se ymmärtää kaikki, että 11 kilparataa plus muutama muutos tehtiin siinä. Ratamuutos suunniteltiin, niin ymmärtää kaikki, että se burnout oli noin lähellä. Sen lisäksi tietysti käyn päivätöissä ja mä oon yrittäjä, joka tekee näitä kaikenlaisia suunnitteluhommia ja mainoshommia yleisesti. Nyt meillä on tällä hetkellä tilanne, että meillä on Jändi Sami, SJ Revolve Oy on mukana ensi vuonna. Toistaiseksi meillä ketään niinku muuta, joka niinku tätä itse luisuhommaa mahdollistaisi. Onhan meillä hyviä yhteistyökumppaneita, mitkä tuossa alussakin rullas, ja heille todella suuri kiitos viime vuodesta, ja mä näen sillä lailla, että kun tehdään isoja juttuja, niin nämä on pitkäkestoisia yhteistyötä, vaikka periaatteessa he ovat, heillä se on kertaluontoista, mutta se on meille pitkäaikainen kiitos siitä. Mutta nyt monet on pistänyt viestiä tuossa pitkin syksyä, että haluaisi olla niinku yksityishenkilönä tukemassa. Ja mä voin rehellisen nimissä sanoa, että mua tämän jäsenyyshommat ja nämä niinku alkanut tulemaan korvista niin kovaa ulos, että me pystyttäis YouTuben kautta tehdä tämä jäsenyysasia, mutta mä en jotenkin, siitä on tullut jotenkin semmonen liian trendi asia. Siis, ja nämä WhatsApp-ryhmät ja kaikki se on niin jotenkin mun mielestä lähtenyt laukalle, että kun kaikilla on sitä, että ihmisten mitä on 7 WhatsApp-ryhmässä, niin mä ajattelin tämän asian nyt vähän eri lailla. Tietysti, hei, kommentoikaa, jos tää ei ole hyvä juttu, tehdään eri lailla. Te saatte päättää käytännössä, mutta tää on se, mitä mä ajattelin asia. Eli meillä on huppari, tällainen spesiaali, minkä mä suunnittelin ensi vuodelle, koska ensi vuonna me vetään täydet. En uhoa mitään, me ei harrasta semmoista, mutta musta tuntuu, että nyt meillä on niinku mahdollisuudet oikeasti pistää kampoihin tälläkin tasolla. Meillä on nyt tosiaan ehjä moottori tässä. Ja autoa kevennetään koko ajan, autoa muutetaan, autoa parannetaan. Ei tehdä mitään ylimääräistä, me rakentaa varamoottoria ja sitten me tulee tosiaan suorakytkylaatikko Jarmotin tästä alla olevasta autosta, minkä päällä te olette tällä hetkellä. Se maksaa rahaa, jota meillä ei käytännössä ole, mutta tosiaan jos tuntuu, että yksityisenä henkilönä haluaa lähteä tätä tukemaan, niin meillä on huppari, joka tehdään vaan niille tukijoille, ja yhteistyökumppanit tietysti saa saman. Ja sitten meille tulee semmoinen roll-up sinne varikolle, jossa on teidän nimet, jotka sen supporttipaketin olette ostaneet. Sen hinta lähtee 80 €. Siihen tulee huppari ja se nimi siihen roll-upiin. Summa on vapaa siitä ylöspäin, eli jos laittaa enemmän, se nimi on isompi siinä roll-upissa. Jos nyt tulee useampi niitä roll-uppeja, niin otetaan 2 ja sitä rataa näin. Sen lisäksi tulee tietysti video. Videon tulee nimet loppuun, kaikki ketkä on sen supporttipaketin ostanut aina. Ja mä oon tosi huono tässä, koska mun mielestä tää pitäisi olla yhteistyökumppani vetosta, koska me mainostetaan ihmisiä, mutta se on nykyään todella hankalaa, koska tämä meidän laji ei ole kauhean eettisesti oikein nykypäivänä monenkaan mielestä. Ainakaan niin kuin isojen firmojen mielestä, niin tämähän on hirveätä paskaa. Ja sen tähden meidän on pakko myös lähteä tähän yksityishommaan, vaikka niin se tuntuu jotenkin tosi inhottavalta. Tämän lisäksi voi järjestää arvontaa,
Voi olla, että jotain jännääkin keksitään tässä pitkin vuotta, mutta tosiaan niin, kun meidän pitäisi päästä reenaa, meidän pitäisi päästä nyt ajaa sitä autoa ennen niitä kisoja, pitäisi saada sitä reeniä alle. Totta kai simussa reenataan, mutta se on nyt tosi asia, että se on keskimäärin se budjetti on 20 000 euroa, mitä meillä menee vuodessa, jos me ajetaan täyskausi, plus me meinattiin ajaa vielä sen lisäksi, että me ajetaan tätä, niin meinattiin hakea Prohon villiakorttia, kokeillaan, ei mitään tietenkään uhoa siihen, että tuleeko siitä sen ihmeellisempää kuin nytkään, mutta tehdään kaikki kuitenkin, että pystyttäisiin pistää sielläkin vähän kampoihin. Se oli nyt se, mitä mä en, kattonimet on mun mielestä, ne on ehkä mennyt. Jos tuntuu, että haluatte kattonimiä, järjestetään. Jos tuntuu, että jotain muuta, mitä te haluatte siihen pakettiin, niin voidaan tehdä. Mutta tää on nyt se, millä mä lähtisin ehkä tätä hommaa rakentelee. Voidaan sitten joku kyyditysarvontaa ja tällaista tehdä, jos meillä on varaa reenata. Kun meillä ei nyt ollut varaa reenata, niin me ei voitu kyydittääkään oikein ketään. Ainoat, ketä kyyditettiin, niin me pidettiin noille perhekotinuorille, niin pidettiin sellainen päivä. Silloin, kun saatiin se auto ekan kerran vähänkään toimii, niin kyyditettiin heitä. Mun mielestä se on tärkeämpää, kun sitten taas se on tulevaisuuteen, koska nuorissa on tulevaisuus ja me ollaan vähän tämmöinen dinosaurus jo, mutta ajatus olisi, että jotain sitten jännää keksitään, jos se homma ottaa vähän tulta alleen. Voidaan kehitellä pienempiäkin paketteja, just jotain kattonimia parilla kympillä ja näin. Ne vaan tahtoo olla verotuksellisesti aika työläitä sillä lailla järjestää. Ja sitten kun se ei oikein nykyään, kun drone-hommat kiellettiin vähän niin kuin tuolla kisoissa, niin siellä ei saa enää FPV:llä lentää, niin ne ei sitten oikein näy. Tämmönen mulla oli plääni. Jos sulla on yritys ja sä haluaisit lähteä tukemaan, niin kiinnostaa, saa pistää viestiä, en suutu siitä että tosiaan niin kuin moni on nähnyt, niin aika tosissaan ja ilman kulinoita näitä hommia tehdään. Ei ole muuten turhaa, että kouluja taas käymättä, niin vai mitä ootte mieltä? Ai saatana. Mun ois uskomatta. No, se on siinä! Ehjä takaisin. Kyllä. Sitten. Lisää pois!
No niin, se on nyt takakylki tässä höhöllään näin, niin tosiaan nyt on se tilanne, että meillähän ei ole tosiaan niinku tästä taaksepäin ei ole korin osia mitään enää. Tämä kaikki on sitten kuitua, eli kun tulee kops, niin joustaa. Tätä me joutan modaileen totta kai tässä, mutta vanhat tosiaan tuli nämä aisat tänne, eli jos mä olisin jäänyt kolarin, pam, niin tämä olisi vääntänyt täältä kaiken paskaksi. Niin nyt tätä ei tarvitse enää varoa. Ihanaa. Toiselle puolelle pitää tehdä sama hoito nyt sitten vielä ja tää kaukalo varmaan leikataan tuota pitkin pois. Niin tulee kuule aika hyvä. En paremmin sanoisi. Joo, semmonen päivä. Tässä nopeasti tulin käymään hallilla. Saisi vähän edistettyä tätä hommaa. Niin tosiaan nyt tosiaan niinku lyyti kirjoittaa niin sanotusti. Niin. Tää koittaa, jos saisi osumaan nuo kiinnikepisteet vielä kunnolla, että tulee ihan samoille kohti kiinni sitten kun olikin. Mutta tästä tuli kyllä hyvä. En tiedä miten käy, mutta kokeillaan. Mä en ole katsoa.